Tuhansia tekijöitä. Peltojen reunamilla, farmeilla, tislaamoissa, laboratorioissa, tehtaissa ja kouluissa. Kaikki ajattelijoita Midsen reunalta. Tekijöitä kylistä maailmalle. Vahvoja käsiä. Rohkeita sanoja. Hulluuden rajalla erottuu tavallisesta. Uteliaat silmät seuraavat vierestä. Kasvavat omalla tavallaan. Maailmanmuuttajia kaikki. Takana vuosikymmeniä hyvää ruokaa. Ympärillä tilaa ja käsissä omalaatuinen taito. Suunta on korkeammalle, maailman parhaaksi. Raaka-aineita, ruokaa ja vallankumouksellisia ideoita. Täältä kaikkialle.